Hakukoneoptimointi. Mitä se on? Yksinkertaisesti sanottuna hakukoneoptimoinnissa on kyse siitä, että verkkosivuston sisältöön ja teknisiin ominaisuuksiin panostetaan siten, että se nousee Googlen hakutuloksissa mahdollisimman korkealle sijalle. Verkkosivuston sisällöllä on väliä siksi, että Googlen algoritmi peilaa hakijan hakusanoja sivustolle kirjoitettuihin sisältöihin. Haluat siis tietenkin olla mahdollisimman näkyvillä Googlen hakutuloksissa silloin, kun potentiaalinen asiakas kirjoittaa hakukoneeseen tuotteen tai palvelun, jota tarjoat. Hakukoneoptimoidussa sisällössä huomioidaan esimerkiksi sisällön laajuus ja avainsanojen käyttö. Verkkosivusto ei suinkaan ole pelkkiä sisältöjä. Google arvioi sivustoa myös sen teknisten ominaisuuksien puolesta. Niissä taas korostuu sivuston oikeaoppinen ja tietoturvallinen rakentaminen.